Moi! Mun nimi on Neko. Ja mun nimi on Helmi. Ja me päätettiin nyt tehdä vähän videoita teille. Mä tuun Japanista. Ja mun ystävä Helmi, kerro mistä sä tuut. Hollannista. Se on vähän ujo, ei se ole kunnolla puhua, mut ei voi mitään. No. Tää on meidän ensimmäinen videomme, joten tästä pitää tehdä erityinen. Mutta millä tavalla, Helmi? Älä hiplaa mua! Helmi vähän jännittää, pahoittelut sen puolesta. No mutta me voitais vähän kertoa meidän kodeista vai mitä, Helmi? Mistä me tultiin. Okei. Aloitat sä vai aloitanko minä? Okei, no. Aloita sä. Helmi, sä oot liian äsken. No mutta niin. Mähän tuun siis Japanista ja nimeni on Neko ja se tarkoittaa japaniksi kissaa. Helmi, hyi! Yök, rajoita vähän, hyhy. Kohta varmaan pierasetkin. No mutta asiaan. Joo. Kuten mä kerroin, Neko on kissa japaniksi ja Japanistahan sitä tullaan. Helmi. Ai, anteeksi. Kameramies, järkytinkö sinua? Anteeksi. No mutta, Helmi, kerro sä nyt sit jotain, kun sulla on niin tylsää. Mistä? No se on kotimaasta, Hollannista. Siellä on kaikki rakennuksia. Sitten siellä on... Ryhdistäydy, mies! Mä oon nainen. No, ryhdistäydy, nainen! En mä jaksa. Arvatkaa he mitä? Mä kävin eilen. Sulla! Kaki. Kaki. No, mä kerron sit Japanista vielä, kun ei kiinnosta. Joo. Niin. Mun perheeseen kuuluu äiti, isä ja 3 pikkusisarusta. Mut sit mä tulin tarpeeksi vanhaksi, eli puolen vuoden ikään mut mun käskettiin muuttaa, koska mä olin kuulemma käynyt niin sietämättömäksi. Auts, kaaduin. Ups, liukkaat. Joo. Mitäs tässä vielä? Niin. Ei et parsa! Niin. Parsakaali. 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 Puhu kovempaa, läski! Pidetään nyt kaave. Puhu kovempaa, sotanursu! Hiljainen hetki, la la la. Avonmeren tuolla puolen, sanoja en muistakaan. La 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 la. Hei sinä, mä puhun sulle. Mitä? Puhu kovempaa. Mä osaan, mulla on sellainen sukupuolitauti.
tosi. Sensuroikaa kohtaus. Ryhdistäydyn mies. Joo, leikitään, ettei tätä äskeistä tapahtunut. Joo, hei, me ei ole muuten kerrot. Me hoito, hankehuone. Kuka täällä nauraa? Hei, sinä siellä kamera. Nyt tulee tuhkaa. Mä en jaksa olla tänne. Moikka, surkea yleisö! Sammuttakaa kamera!